ChatGPT se oli masentunut siitä, miten paska kanahampurilainen oli menussa, että se oli hallusinoinut siitä. Tervetuloa Bangeriin. Se on taas viikko mennyt. Hei, isoja poliittisia uutisia. Noniin. Poliittinen salamurha. Tai siis ei se nyt kovin salamurha. Niin, mutta julkinen paikka. Niin. Oliko se nyt kesken virkkeessä? Se oli tyyliin kysytty, että paljonko viime vuonna oli massa-ampumisia. Sitten se oli, että lasketko mukaan vai et jengiampumiset. Ja sitten sen jälkeen häijä hiljaiseksi. Mun mielestä se on merkille pantavaa on se, että tietysti kaveri oli oikealla. Mutta myös vasemmistopoliitikot tietysti tuomitsee voimakkaasti tämän poliittisen murhan. Sä silleen, että no miksi? Tietysti itsesuojelun takia. Koska ethän se poliitikkona halua, että aletaan poliitikkoja murhaamaan. Mutta se on jännä juttu siis, koska ennenhän oli siis poliittisia salamurhia, no oikeasti. Siis jenkithän pisti vielä hiljaiseksi kaikenlaisia maanjohtajia ja semmoisia salaa. Siis Castro on yritetty tappaa kuinka monta 100 kertaa. Kunnes ne lopetti sen. Ja sitä on mietitty, että miksi ei niitä enää ole. Ja se varmaan osittain johtuu siis tutkimuksen mukaan siitä, että poliitikoilla on ne haluaa tehdä sellaiset pelisäännöt. Tehdään silleen, että johtajia ei tapeta iksies. Niin varmaan myös itsesuojelun kannalta ihan hyvä juttu. Tuli mieleen se joku vanha video, jossa Reagan pitää puhetta. Ja siellä salissa puhkee joku ilmapallo. Ja se kuulostaa laukaukselta. Sitten se vaan silleen suoraan kesken lauseen, missed me. Mutta onhan nyt hullu, siis sehän on kumminkin niin kontroversiaali tyyppi, että sitten varmasti siinä hetkellä, kun sitä ammuttiin, oli 27 miljoonaa puhelinta kuvaamassa sitä tilannetta. Ja sitten väkijoukossa ei vieläkään saatu tyyppiä kiinni. Joo, hullu. Mitä ihmettä? Toivottavasti saada kiinni. Mekin tuomitaan ehdottomasti poliittiset ja myös podcastisalamurhat. Kyllä ennen kaikkea. Ennen kaikkea. Onko se ovi lukittuna? Toivottavasti. Hei, meillä on spesiaalia tänään. Nyt päivämäärä muistiin 26.9. On kirjan julkistusbileet. Ja kyseessä on sellainen kirja kuin Volt-kirja. Mä en tiedä mikä otsikko on. Onko se virallinen elämäkerta? Se on kai nyt virallinen elämäkerta Voltista. Joo. Voltin historiikki. Ja mä vähän pelkään, että se on tapana silleen, että voittajat kirjoittaa historiaa. Ja niin kuin ehkä kuuntelijat tietää, niin mä en ole ollut Voltissa mukana silleen 6 vuoteen. Niin tämähän on alusta saakka ollut tämmöinen häviäjien podcasti. Niin. Tämä on ollut alusta asti. Se on muuten jännä juttu, kun mä en tullut koskaan ajatellut, että me tuli 3. Amazing Raceissa. En mäkään silleen. Mä olin silleen, että me ei voitettu. Joo. Ja sitten sen jälkeen vuorokaan, tulitteko te 3? Joo, kai me tultiin. Niin. En mä ajatellut sitä sillä tavalla. Mutta kaikki muistuttaa, että ette tullut toisiksi. Joo. No, tässäkin saatetaan nyt pronssisijalle päästä tässä kirjassa. Niin mä ajattelin tälleen preemptiivisesti. Ja me voitaisiin käydä läpi nyt Voltin epävirallinen tarina, jos virallinen tarina löytyy sitä kirjasta. Joo. Se jos sattumaa, että mulla on päällä tää niin vähän Foodoraa paita, mitä mä löysin. Mä ajattelin, mä oon nyt tää antagonisti tässä. Ei, siis mähän kiitän Foodoraa kaikista. Spoiler alert, mä oon sitä mieltä, että ilman Foodoraa Volttia ei ole olemassa. Just näin. Kohta kuullaan miksi. Niin. Täytyy jatkaa kuuntelua, että ymmärtää, mikä tässä on taustalla. Joo. Mä oon kuunnellut tässä aika monta sun aihetta liippaavaa haastattelua. Noniin. On YouTubessa paljon. Ja se pisti silmään, että sä oot parantanut aika paljon sun tämmöistä radiopersoona-meininkiä. Onko? Sä puhut paljon täydemmin lauseen, sä et pidä taukoja niin kuin mä pidän jatkuvasti. Et sä että sä mitään, et sä niin kuin ennen vanhaa, vaan sä jotenkin matkalla kehittyy. Mä en tiedä, mitä tapahtuu, koska ei ne ole niin vanhoja monetkaan. Okei. Mutta joo, se on makea nähdä tuo kehitys. Hieno. Täytyy mennä katsomaan Bangerin ensimmäisiä jaksoja. Tässä ollaan kehitetty tässä touhussa. Musta tuntuu, että mä olen vahingossa lisännyt kirjoilua. Mutta mä ajattelin lähteä tosi kaukaa. Joo. Lähdetään isosta kuvasta. Mulla oikeasti siis Voltti tietyllä tavalla saa aikunsa vuonna 2012 mä veikkaisin. Joo. Lontoossa. Toista aikaa, kun Kvikki oli sun päätuuni, eikö niin? Yes, ja myös sinun. Me oltiin Kvikillä ja sitten, mä en tiedä mitä ihmeen kautta Kvikin silloinen ja nykyinenkin toimitusjohtaja Lari Tuominen keksi, että nyt
nyt perkele lähdetään myymään Lontooseen Niin. softaa. Mä en tiedä, mistä ihmeessä se idea tuli, että kun mä olin siis, kyseessä on siis softakonsulttitalo, ja varmaan Suomessakin olisi ollut markkinaa, varmaan lähempänäkin olisi ollut markkinaa, mutta jostain syystä tuli semmoinen idea, että hei, nyt me mennään Britteihin. Eikö se ole se Les Mis-musikaali pyöri siellä? Niin? No se oli ehkä se primäärisyy, että täytyy mennä katsomaan West Endiä vähän musikaaleja. Mutta me mentiin sinne ja sitten katsotaan, silloin se oli vielä, tai siis oliko se nyt Business Finlandi kumminkin, jotain sitä kautta. Tämmöistä kautta me saatiin sitten niinku paikallinen Suomen valtion palkkaama virkamies avaamaan meille ovia ja järkkäämään meille hirveän määrän tapaamisia erinäköisien isojen mainostalojen ja muiden tämmöisten agencyjen kanssa. Ja me oltiin käyty ekassa niissä tapaamisissa ja me presentoitiin, että hei, me ollaan Suomesta ja me tehdään tämmöisiä mobiiliaplikaatioita ja ostakaa meiltä. Ja sitten se tyyppi oli silleen, että mitä helvettiä, miksi hän on ikinä ostaisi Suomesta yhtään mitään. Että näitä niin devaajia ja designereita löytyy täältä ihan riittävästi muutenkin. Että te olette jostain niin Ukrainasta tai siis silleen Itä-Euroopasta, who gives a shit. Ja sitten sen jälkeen tämä Perry, joka oli tämä meidän handleri siellä, oli silleen jotenkin, että eikö teillä ole niin mitään muuta myydä, eikö teillä ole mitään muuta antaa. Ja sitten sen jälkeen mentiin hotelliin poikien kanssa. Mä olin, että pitäisikö meidän keksiä tässä nyt joku tämmöinen konsepti, mitä myydä näille ihmisille. Ja siinä illassa me sitten kehiteltiin slaidisetti ja semmoinen proto-applikaatio tämmöistä tuotteista kuin Quick Card. Se firman nimi oli Quick ja täällä oli sitten tämmöinen kortti. Niin kuin kanta-asiakkuuskortti mobiilisoftassa. Jossa sitten ideana oli se, että pystytään niin sekä tuomaan sulle kanta-asiakkuusfiitsuja ja kuponkeja ja tämmöisiä ominaisuuksia, että myös sitten maksamaan mobiilisti asioita. Ja sitten sen jälkeen seuraavana päivänä meillä oli seuraava miitti, me presentoitiin tämä ja sitten Perry oli ihan silleen, että mitä täällä tapahtuu, te olette jumalia. Ja te olette kehittänyt tämmöisen jutun niin kuin päivässä ja tähän toimii jo. Joo, toimii mun hemmetin hyvin. Älä koskesi. Joo, mutta siitä sitten lähti, mä olin aikana tehnyt pelejä iPhonelle silloin alkuaikoina. Mutta sitten sekin me keksittiin, että hei, meiltä oma tuote. Kykistä tulee myös tuotefirma tähän kylkeen. Joo. Ja se on usein aika vaikeaa olla yhtä aikaa konsulttifirma ja tuotefirma. Joo, se meni tosi hyvin. Kyllä me siihen joku 200 tonnia käytettiin. Ja niin kuin ihan omaa rahaa, ei mitään sijoittajien monopolirahaa. Me saatiin yksi asiakaskin. Night People Group. Kyllä. Se on jännä, kun nykyään jos sanoisi, että Night People Group, niin kukaan ei tiedä, mistä puhutaan. Sitten on sille ne vanhat sedulat. Kukaan sedu. Totta, joo. Täällä nämä boomerit puhuu bängerissä. Että Meillä aikoinaan toimisto oli Kampissa ja yläkerrassa oli Tiger ja sitten siellä toimi se kortti. Niin. Kyllä siellä on vielä, eihän enää ole yökerhoja. Ei ole. Kaikki on lopetettu. Joo. Niin joo. Yökerhoihin se loppujen lopuksi sitten meni pelkästään Night People Groupille oikeastaan. Tai siis se oli loppujen lopuksi ainut asiakas. Kyllä me oltiin niin lähellä saada ne joku hämmentäviä brändejä. Meillä oli siis hyviä miittejä Harmonixin ja Harrodsin kanssa ja tämmöisiä. Mutta ei sitten ihan lähtenyt kumminkaan. Mutta sitten me oltiin tehty sitä Quick Cardia Night People Groupille sille vähän eksklusiivisesti. Ja sitten vitsi, että me halutaan se, että sä pystyt maksamaan näitä niin kuin juomia täällä ja tilaamaan ne silleen, eikä tarvitse mennä sinne baaritiskille jonottamaan ja applikaatiosta ja näin. Mutta jostain syystä silloin vielä, ja tätä on niin vaikea hahmottaa, että miten se on mahdollista, että vuonna 2012, niin ajatus tähän oli se, että tehdään jollain niin kuin operaattorilaskutuksella. Joo. Siis sitä on niin käsittämätöntä, että siis puhelimethan näyttää ja toimii ihan samalla tavalla kuin silloin. Ja mikään ei muuttunut, kamera on vähän parempi. Mutta jotenkin se aivot, mullakaan ei toiminut siis silleen, että me puhuttiin jonkun Elisa ja Soneran kanssa sitten, että tehdään tämä niinku operaattorilaskutus näille juomille. Ja sitten se oli silleen, että meillä pystyy verkkosoftaa päivittää kerran puoleen vuoteen. Että jos ei silloin ole se teidän tuki siellä, niin enkö ne happen. Ei jakseta alkaa tekemään. Jäi tekemät siinä kohtaa. Meidän piti perustaa sitten niinku näiden Night People Groupin joidenkin tyyppien kanssa yhteisyrityskin tähän liittyen. Joka nimi piti olla Dilosys. No niin. Mä olisin, että tämä on niin lähellä dildosyssiä, että Digital Loyalty Systems. Okei, joo. Mä jäin muistelemaan sitä Quick Card-appia. Siinä on aika makea se korttianimaatio. Kyllä. Löydetään myös joku video, toivottavasti. Ja kun tavallaan haluttiin tuoda, sä puhut viimeksi siitä Amexin tavallaan makeudesta, että on musta Amex ja näin, niin haluttiin tuoda se, että on arvokas kantistaso ja että se kortti tuntuu joltain. Niin se oli niin kuin sun 3D-animaatio juttu, se heijasteli valoa, joku puhelinta kallisteli, niin se kortti heilu mukana.
Ja siinähän oli tämmöinen niinku teoreettinen näkemys siitä, että sitä on vaikeampi feikkaa. Että sitten sen jälkeen siinä, missä niinku, jos sulla joku ehkä, HS-ylipussa on niin jotain semmoisia animaatiot sitten laitettu, että se ei ole niin, mutta olisi vaikeampi vielä. Joo, totta. Niin mutta sikäli hauskaa, että sehän elää yhä jossain muodossa. Niin. Tallinkin mobiiliäpissähän on edelleen se kantiskortti. Mä en tiedä, käyttääkö se enää sitä koodia, mutta kumminkin se sama konsepti on siellä mukana ja se kortti edelleen heijastelee valoa. Ai. Mutta se oli kyllä hienompi se suunta. Siinä oli enemmän kiiltoa. Hirveät bump map hässäkät. Joo. Mutta se jäi niinku kaivelemaan sitten niinku hampaankoloon, että se ei oikein lähtenyt. Ja no mun sitten seuraava juttu oli se, että no sitten me tehtiin erinäköisiä applikaatioita tietysti Kvinkan kanssa. Me tehtiin Slushin applikaatio. Ja se oli sinänsä niinku käänteen tekevä, että vuonna 2013 siis me tehtiin eka kertaa Slushin applikaatio. Ja se oli aika siisti. Mä löysin siitä semmoisen promovideo. Joo. Sellainen pätkä tähän näin. No niin, joo. Hieno. Oi. Aika makonen oli. Joo. Nyt tässä on syy katsoa sitä videoversioa. Totta. No, että Spotterin puolella tietysti pääosakatselusta onkin kuuntelua. Niin nyt laittakaa videot päälle ja näette, miltä näytti kuule 2013 vuoden Slushia. Joo, siinä oli makea se, kun oli se monilavainen aikataulu. Ja kun se liikutti sivusuunnassa, niin sitten niin kuin tarttu kiinni siihen näytön laitaan ne tavallaan otsikot, kun sitä scrollasi, niin se toimi paremmin. Semmoinen häkkikasa, ettei mitään järkeä. Ja Android-versiossa se ei toiminut ja sitten Android Core, hänkin oli kova tämmöinen fronttitekijä Tommi, niin hän oli vähän sillä hitsi, kun hän ei saa se toimimaan, kun iOS saa toimia. Sitten, oliko sen sitten myöhempänä vuonna sitten häkkäsi sen mukaan sinne seuraavaan versioon, mutta ekana vuonna se oli vain iOSilla. Mut sen jäljiltä sitten, kato kun mä oon ollut sitä mieltä, että mä oon kerran niinku morjestanut mikiä vuonna 2013 Slushissa. Ja that's it. Joo. Ja sitten sulla oli jotain niinku ihme sisäpiirtitietoa. Mä yhtäkkiä niinku tuossa äsken väittää, että mulla on todistusaineistoa, että me olisi tavattu mikin aikaisemmin. Et mun muistikuva on se, että, ja tästä valokuvia. Tästä videota. Ennen vanhaan otettiin valokuvia vielä. Meillä oli silloin semmoinen idea siellä Kvikillä, että meillä oli joulujuhlat. Meillä oli laskiaisjuhla. Ja joululahjaksi annettiin pulkka asiakkaille. Että tervetuloa meidän juhliin sitten helmikuussa. Ja sulla oli hirveä tarve antaa se pulkka mikille. Joo, hirveä tarve. Mä en muista sitä ollenkaan. Meidät oli kutsuttu Aalto OS:n järjestämille tämmöisille niin kuin karokkasitseille tavallaan Slushin kunniaksi. Ja siinä sitten kun mentiin bussilla kampista, niin sulla oli se pulkka mukana. Sitten Miki hyppäsi kyytiin sinne bussiin siinä, onko se mikä lastenlehdon puisto tai siinä, eli niin kuin, mistä ne bussit vähän kulki tunnelista ulos kaikesta aikaa. Niin Miki hyppäsi kyytiin, ja jotenkin mä aisin semmoisen niinku oudon niinku jännitteen. Et ihan niinku saisit primääristi seksuaalisen. Niin, että ihan niinku, tää on jotenkin merkittävä tyyppi. Jotenkin mä näin, että sä koet, että tää on jotenkin spesiaali tää ihminen. Sitten siellä juhlissa mä näin sen, miten niin kuin Miki oli semmoinen niin kuin mehiläiskuningas tavallaan. Tuntuu, että hän oli keskipiste ja kaikki tiesi, että tuossa Miki ja hän kulki siellä silleen niin kuin sankarin ominaisuudessa. Ja näin päällä semmoinen koko vartalo jumpsuit, tai mikä se semmoinen hallari juttu on. Menin kanssa vielä niin kuin naaman eteen kiinni se vetskari. Semmoinen vähän häiritsevä. Ehkä me nyt laittaisiin valokuva tuohon noin. Ja kun mä katsoin sitä valokuvaa nyt jälkeenpäin. Niin se ei varmaan, onko se Miki? Niin se oli voltin sininen. Ja vielä hullumpaa, tätä mä en muistanut, mutta yhdessä kuvassa vai päässä poronsarvet. Niin. Ihan niin kuin se maskotti myöhemmin. Tämä on kaikki niin kuin kauan sitten jo kirjoitettu tähtiin. Niin siis, että Miki on, tiedätkö, cosplayannut Juhona. Muistan Juhosen maskotin nimi. Taisi olla Juho. Ylä vai miten se nyt menee. Jo niin kuin vuonna 2013. Joo. Mutta joo, mulla jäi mieleen tämä kohtaaminen Mikin kanssa ja se, että mä kiinnitin huomioon, että teen kemiaa jollain tavalla. Mutta joka tapauksessa, olkoon miten on, niin silloin kun Miki sitten soitti mulle 2014 tammikuussa ja sanoi, että nyt olisi yksi keissi, että tavataan lasipalat siis kahvilla, nyt onko aikaa. Niin mulle ei ollut siis, me ei oltu mitenkään silleen tuttavia. Ja mentiin sitten sinne. Miki siinä sitten pitchasi, että hei, tässä me voitaisiin olla pöydässä ja
joku tuolta vaan niin kuin lappaa sitä safkaa. Eikä meidän tarvitse mennä jonottaa tuonne, että miksi ei me niin kuin voida tilata ja maksaa tässä. Joo. Että eikö se niin kuin paras juttu ikinä? Mä silleen, että no todellakin, mutta kunhan vaan se ei ole niin kuin white label, koska siis tämä Quick Cardin ongelmahan oli se, että se idea oli tehdä jokaiselle asiakkaalle oma softa, jolloin yksikään näistä softista ei saa riittävästi latauksia, että sitten on merkittävä. Ja sitten sen jälkeen sun täytyy niin kuin ylläpitää lopulta niin kuin satoja eri, melkein samanlaisia softia. Jokainen kumminkin haluaa vähän omaa viritystä omaansa. Kunhan tämä on sitten niin kuin oma juttu, ja me ei todellakaan myydä silleen, että Lasipalat sillä on oma softa, vaan se on meidän softa ja se on meidän brändi ja me omistaa asiakkaat. Ja näin. Ja Mikki oli totta kai me tehdään, yes. Fiksu mies. Fiksu mies. Ja no mutta mä olin silleen, kun siis Quick oli siinä kohtaa joku 20 henkeä. Oli joku 20 jotain ja että semmoinen. Ja sä siihen mennessä jo vähän sitä mieltä, että tämä on liian suuri ja tämä on pilalla. Että sä niin kuin aina firman juhlien niin kuin loppuvaiheessa laskuhumalassa silleen, että ei helvetti, että jossain kohtaa kerätään nämä kaikki hyvät tyypit pois ja lähdetään perustamaan kunnollista, että niin. ei jaksa katsella enää. Joo, silloin mun mielestä 20 oli aika paljon. Mutta siis meitä oli 3 perustajaa siinä. Me oli 3. firmasta noin suunnilleen. Ja tietysti niin kuin että oli hommaa. Mutta sitten se jälkeen, mikä sanoi, että lähdetään perustamaan tämmöistä, mä sanoin, että mun täytyy vähän miettiä, koska tästä täytyisi niinku kumminkin jättää oma firma. Ja sitten 2 tuntia myöhemmin soitin sille backiin ja sanoin, että fuck it, let's do it. Mullahan oli semmoinen, minkä mä sanoin aikaisemmin, naivi näkemys siitä, että mä osaan tehdä niin kovaa softaa. Niin seksikkään softan tähän näin, että että kunhan Miki vaan hommaa meille vähän rahaa ja alkunäkemystä, niin näkyvyyttä, niin sehän sitten ihan virallisesti vaan räjähtää maailmankaikkeuteen. Koska silloin on käynyt labyrintillä aikana, siis eli mun ensimmäinen menestynyt, no okei, pajat, se oli ihan ok, mutta silleen tämä Wooden Labyrinth 3D, niin sillä oli siinä kohtaa joku yli 10 miljoonaa latausta kumminkin. Ja eihän sitä millään ollut markkinoitu. Se oli vaan lähtenyt sillä, että se oli niin kuin silleen hyvä. Ja ihmiset sitten. Onko sitten joku 500 000 kaikkiaan teet myyntiin sillä niin kuin kaikkien aikojen? Niin, että jos laskee kaikki mainokset ja myynnit ja kun sehän voitti 100 tonnia palkintorahaakin. Se on niin paljon, joo. Siinä oli kaikenlaista. Joo, siinä luokassa. Mutta siinä oli sitten loppujen lopuksi monimutkainen omistajuusrakenne, että ei se kaikki minulle tullut. Että jos verottaja alkaa miettimään, niin ei missään nimessä. Kaikille muillekin meni osia. Mutta näin mä ajattelin. Ja että nyt lähdetään tekemään hommia. No siinä me lähdettiinkin, meitä oli siinä kohtaa siis 3. Miki ja Mika oli jo ennen sitä. Ja tämä on semmoinen harvinainen tieto ehkä, niin yrittänyt samaa konseptia aikaisemmin. Mun käsityksen mukaan vuonna 2013 ne oli kasannut jonkun sortin tiimi, jossa oli ollut Miki ja Mika jo, ja sitten joku muu appityyppi. Ja sen nimi taisi olla Zaplane tai jotain. Joo. Ja siitä oli sitten jotain konseptikuvia, mutta se ei ollut lähtenyt mihinkään. Joo. Ja sä kerroit jossain aiemmassa haastattelussa myös, että ei täysin uusi tieto, mutta olisi kiinnostavaa kuulla joskus näiltä tyypeiltä, että mikä fiilis. Mun mielestä tässä tulee seuraava semmoinen, jolta voi kysyä, että mikä fiilis, koska tietysti sehän on jännä aina, kun on mahdollisuus sijoittaa johonkin. Ja sitten jos se menee tosi hyvin, niin sitten voi sanoa silleen, että hei, miltä tuntuu olla sijoittamatta Uberiin? Niin. Miltä tuntuu olla sijoittamatta Volttiin? Meillähän semmoinen pääsijoittaja loppujen lopuksi oli Inventure, ja sitten se jälkeen se meidän alkuperäinen pääsijoittaja, niin ei lähtenyt mukaan ollenkaan, jota haviteltiin siitä hetken päästä. Mutta mähän siis, ehkä syy miksi ei silloin lähtenyt, oli se, että kukaan ei lähtenyt vaan niinku tekemään sitä. Ja mulla oli vaan niin hirveä polte. Mä olin siis lähtenyt Quickistä niinku jo 2013 lopussa pois kuukaudeksi. Mä olin silleen, että ei mä jaksa sitä konsulttipaskaa. Mun täytyy tehdä taas jotain niinku omaa. Ja että 5 vuotta oli mennyt siitä, kun mä tein labyrintin, niin mähän tein sitten labyrintistä tämmöisen 5-vuotisversion. Mä tein kuukauden koodin se uudestaan ja pikselin siinä juttuja. No ei se nyt oikein hirveästi lähtenyt siinä kohtaa, mutta tuli sitten taas niinku maitorahat. Että kyllä sitten niinku lounaat maksoi sitten taas sille, että sen sai taas toimimaan. Mutta mä olin jo niinku aikeissa lähteä joka tapauksessa pois. Mulla oli sitten taas toinen vaihtoehto, joka oli Gamebook, jonka mä olin aikanaan siis Quickistä lähtenyt koodaamaan sitä. Sitten se oli meidän asiakas. Mä olin sijoittanut siihen pikkusen. Eikö se ole hengessä? Ja se on edelleen hengessä. Ja nythän sillä pikkuhiljaa se alkaa sieltä punnertaa kai niinku liikevaihtoakin ulos. Eli golf-appi. Golf-appi, joo. Niin siitä oli sitten niinku tarjous, että hei, haluatko että niinku 5 tai 10 pinnaa firmasta tuu tänne nyt niinku takaisin. Ja sitten mä olin silleen, että
että jotain pitäisi tehdä. Joo. Mutta lähdin sitten lätkimään sitä softaa kasaan Mikan kanssa. Meidän niin tehtäviä, kun se, että Mika piirsi, tai me suunniteltiin yhdessä ehkä silleen sanotaan käyttöliittymätasolla hommat. Sitten Mika piirsi pikselit ja sitten sen jälkeen mä toteutin sen ja lisäsin kaikki animaatiot sun muut, koska se oli ehkä mun vahvuus kehityspuolessa. Että lähditte devaamaan sitä appia jo ennen kuin oli muuta tiimiä olemassa. Joo. Me heti, me oltiin Pappa Albertissa, Albertikadulla. Siellä me oltiin ja koodattiin hommaa eteenpäin. Tehtiin demo. Okei. Miksi siellä? En mä tiedä, siinä oli joku Mikin rakkaustarina siitä paikkaa kohtaan. Joo. Ihan sama. Kyllä me käytiin siis Simon kentäkin aulassa jossain kohtaa, mutta se ei tuntunut yhtä hyvältä. Okay. Se olisi ollut mulle parempi, kun olisi päässyt, niin kuin nämä halusi helsinkiläiset. Kun mä tulin Espoosta, niin se olisi ollut siinä kampissa, se olisi ollut parempi paikka. Niin. Mutta siitä tietysti ongelma oli se, että mä en koskaan tehnyt mitään backendia, mitään niin serverijuttuja. Me tarvittiin siihen sitten serveritekijä. Mulla oli yksi, jota mä tiesin, että tää on kova. En viitti sanoa nimeltä, kun saattaa särsyttää sitäkin. Mä olin silleen, että hei, nyt tuut. Ja sitten se oli silleen, että kun hänellä on yksi, hän on tekemässä yhtä hommaa, jossa on patentti, ja hänen täytyisi tehdä tää loppuun. Että puolen vuoden päästä, mä olin, että ei, too slow bro. Ja hän ei päässyt sitten messiin. Ja sitten sen jälkeen me tavattiin Lauri ja Oskari. Ja kävikö se niin, että ne vähän kuin yhtä aikaa, tietämättä toisistaan, niin lähti tekemään jo jotain? Ei, ne tietämättä toisistaan, vaan me tavattiin ne yhdessä. Okei. Ja sitten mä olin silleen, että että vaikutti ihan niin kuin nohevilta tyypeiltä. Ja mutta ei me tarvita kahta. Et me tarvitaan yksi. Että ei mitään järkeä ottaa kahta. Ja mutta sitten illalla sieltä alkoi niinku lappaamaan jotain niinku arkkitehtuurisuunnitelmia ja tälleen me se tehdään. Sitten mä olin Mikille, että mitä helvettiä, että eikä me nyt sanottu, että joo. niin. Että eihän me, ne oli siis tehnyt yhden epäonnistuneen startupin, mutta ne oli lähellä niinku opiskelijoita mun silmissä. Ja sitten sen jälkeen me laitin etäpuoleltunut yrittäjä. Että ei hemmetti. Ja vielä 2. Sitten me oltiin, että mutta ainakin ne on niinku innostuneet. Ehkä me otetaan sitten 2. Joo. No ajettiin 2. Sitten meillä oli 5. Laurihan oli mun kouluttaja Rukissa. Ai niin on. Mun edeltäjä matrikkeli vastaava, eli sikäli hyvin pieniä. Niin sä oot käynyt Intin tosi vanhana. Maailmanpiirit, joo, mä kävin Intin vanhana. No tässähän oli semmoinen jännä juttu, että mä en ollut käynyt Intiä ollenkaan. Joo. Ja nyt eletään siis vuotta 2014 niin alkukevättä. Ja mulla on lykkäystä Intistä vuoteen 2014 kesään. Ja that's it. Se on viimeinen lykkäys, minkä mä voin saada. Mun pitää mennä Intiin muutaman kuukauden päästä. Ja että nyt on 2 vaihtoehtoa, että joko totaalikieltäytyä ja toivottavasti saada niinku pantarangastus ja olla sitten niinku himas koodailee. Tai sitten saada jostain siihen paperit. Ja sittenhän mä sain se, että siitä, että mulla on polvi leikattu ja se oli vähän yliojentuva ja sitten todettiin siinä lääkärin kanssa 2, että eiköhän ole parempi, että pojasta tulee yrittäjä eikä lähdetä ryynäämään. Niin. Tai tämmöinen. En mä kertonut niille muille koskaan tietenkään. Me oltiin silleen, tässä sitä ollaan tiimiä, firmaa perustaa. No, katsotaan, kuukauden päästä saattaa olla, että meikäläinen lähti Intiin viirisin. Mä pelkään, että mulla ei ollut ballsia sanoa niin totaalikieltäytyä. Niin. Se olisi kumminkin vaatinut semmosia. Ja mä muistan, kun sä leikettiin ajatuksella, että sä teet tästä jonkun mediaspektaakkelin ja lähdet uhoamaan jotain, mutta ehkä parempi noin. Ehkä se oli parempi näin. Mutta sitten tullaan tähän näin, että meillä on 5 perustajaa. Ja sitten pitäisi niinku jakaa kumminkin. No firma ei vielä virallisesti ole olemassa, mutta me tehdään sitä tuotetta. Ja sitten jotenkin pitäisi päättää, että miten tämä firma jaetaan. Ja Mikihän on sitä mieltä vielä nuorena idealistina, että hei, me jaetaan tämä tasan. Että kaikille 20 pinnaa ja homma on sillä selvä. Ja tämä jatkuu aika pitkään, kunnes sitten tulee niinku sijoittajat kuvioihin, jotka on silleen, että ei helvetti, että et voi näin tehdä, että ei kelpaa. Että pitää olla niinku, toimarilla täytyy olla enemmän ja sitten nämä muutkin täytyy niinku ränkkää. No, me ollaan jo sitten, ennen kuin Juhani tulee sitten kesän lopussa messiin, niin me oltiin jo niinku jaettu firma sitten silleen, että Mikillä on eniten. Ja sitten sen jälkeen mulla ja Mikalla oli lopulta yhtä paljon, sen takia kun Mika on ollut jo aikaisemmin, mutta Elias on tärkeämpi. Ja sitten mulle oltiin sovittu, että mä menen hallitukseen ja Miki, muuten meillä on 2 hallituspaikkaa, minä ja Miki. Ja sitten sen jälkeen, että se on mun taas bonus verrattuna Mikaan, kun mä olisin, että no kyllä mä nyt on niinku
mulla on jo 10 miljoonaa applikaatiolatausta, että tässä sitä ollaan niin kuin aika staroi kumminkin. Että tässä on nyt joku hemmetin slussigraafikko. Come on! Niin sain sitten hallituspaikan kumminkin. Ja sitten siitä niin kuin steppi alaspäin Lauri Oskari. No joo. Lopputulos oli se, että mä sain vähän enemmän kuin tasajaossa. Niin sitten mä silleen, okei, fine. Yleensä puhutaan, että niinku, mitä 3 henkiä on aika hyvä niinku määrä perustajia. Että toi niinku 5 on aika paljon ja vielä 6, niin se on jo tosi paljon. Muistan, että sä soitit mulle jossain kohtaa, varmaan silloin keväällä. Joo. Tavallaan kerroit, että nyt sä oot lähes tämmöiseen niinku, uuteen juttuun. Ja vähän silleen, että sori, että nyt se on tavallaan känninen uho siitä, että tehdään se kunnon firma, niin se ei nyt tapahdu, että nyt on tämmöinen ja tämä on sen verran täynnä, että tänne ei enää mahdu, että katsellaan. Mutta silleen hienoa, että sitten tuli Amazing Grace ja ne kaikkea bangeria, että tavallaan johonkin pääsi mukaan. Että. No, tässä oli se, että me mietittiin aikanaan, silloin mehän oli vielä Pietilä myös, niin pitäisi semmoinen Pietilä Consulting. Joo. Pitäisikö me vaihtaa bangerin nimi? Joo, jäi se tekemättä vielä. Ehkä mä tuun sun konsulttifirmaan mukaan silleen siivoamaan toimistoa. Just näin. No me tehtiin sitä softaa, mutta tässä oli sellainen tausta, että sitten niin kuin Miki oli silleen, että hei, hänellä on tässä tämmöisiä hyviä advisoreita. Että hänellä on Pirkka Palamäki. Pirkka on ollut kuule F-Securella tekemässä niin kuin CTO-hommia tai jotain muuta. Että Pirkka tulee tänne näin ja että nyt tehdään tästä pankki. Joo. Mitä helvettiä. No joo, kato kun ja tässä oli, siis homma on niin outoa. Siis jälkikäteistä miettii, mitä ihmettä. Kun meidän oli tosi vaikea saada sitten niinku luottokorttimaksuja menemään tämän homman läpi. Että joo, oli Stripe ja Braintree oli olemassa, mutta ne oli tosi kalliita. Ne oli silleen joku 3,5 pinnaa, 5 pinnaa tyyliin komissio. Stripe on aina PSP, eli Payment Service Provider, eli semmoinen taho, joka hoitaa sen luottokortin hallinnoinnin ja ottaa sen kortin talteen. Mutta se ottaa niinku kaiken. Se on silleen näppärä, että se on suoraan plug and play, saatat sen suoraan näin, plump, mutta sen niinku komissio on niin korkea, kun meidän alkuperäisissä Exceleissä meidän piti laskuttaa ravintoloilta semmoista 5 pinnaa korkeintaan. Jos sä laitat 3,5 pinnaa niin kuin siitä, että sä laskutat, että sun luottokortit menee, niin se aika ohueksi se omassa laissa. Mä sanoin, ei, tää oli ihan liian kallis. Ja sitten sen jälkeen me juteltiin suomalaisten pankkien kanssa, Nordea ja OP ja mitä ikinä, että me haluttaisiin laskuttaa luottokortit. Sanoin, että mutta teillä on niin kuin, tiedätkö, jokainen noista ravintoloista on teidän toimipiste. Ja me aletaan laskuttaa jokaisesta toimipisteestä niin kuin 50 € kuussa. No, että ei. Että kun edelleen mä otan tuommoista slicea, ja kun mä aluksi tilauksessa, me näen kaikki ravintolat, meillä tappiollisia niin kuin jäisyyden. Että ei ole mahdollista. Joo, ei kun nämä on näitä niin kuin swap-merchantteja. Ja se oli tosi vaikeasti sekin, että onko teillä niin kuin rahaa, paljonko teillä on vakuuksia. No, se, että sai niin kuin edes luottokortit toimimaan, niin oli tosi vaikeasti. Me oltiin, että hei, wait a minute, mitä jos me oltaisiin sittenkin pankki? Että me luotetaan nämä hommat, poistetaan se luottokortin syöttö, kitka, että sä vaan annat sinne hetun ja osoitteen ja me aletaan laskuttaa sua. Ja tämä oli niin kuin se alkuperäinen idea. Se on vähän tämän klarnamaista. Niin. Joo, ja loppujen lopuksi sitten olisi vahingossa ruveta Klarnaksikin. Ei sillä mun mielestä. Kaikki firmat, jotka tekee niin kuin rahaa puhtaasti rahalla, on aika epäeettisiä. Että niihin aina sisältyy sitten semmoinen niin kuin tyhmän höynäytyskulma kumminkin. Että mä oon ihan tyytyväinen, että Voltti ei lähtenyt siihen. Ja onko se niin, että tuossa nimessä on niin kuin ripaus sitä tavallaan Volt-Holvi-ajattelua? Just näin, eli sitten tämä nimi oli tosi vaikea homma. Me sitten lopulta siinä kohtaa, kun nimi päätettiin, oli Juhanikin on liittynyt firmaan. Ja sitten se oli sille, että mikä on tämän firman nimi. Ja jokaisen niin pitch deckissä ja näin on eri firman nimi. Mulla on tässä yksi video muuten huhtikuulta. Eli kun siis eka koodirivi on kirjoittu helmikuulla, niin huhtikuulta, missä on niin presentoitu tämä meidän applikaatio. Ja siinä meidän nimi oli, mikä se nyt olikaan? No, te näette sen ehkä tuossa ruudulla nyt. Osa näkee, joo. Mikä sehän se oli? Blink. Joo, Blink se oli. Se oli Blink yhdessä kohtaa se oli Skyliner. Sitten sen jälkeen, koska niin kuin jokainen hyvä tech bro, niin Mikki oli lukenut jossain kohtaa vähän Ajan Randia, niin yhdessä kohtaa firman nimi oli John Galt, joka taas on Atlas Shrugged-hahmo, en ole lukenut kirjaa. Joo. Ja sitten se oli yhdessä kohtaa, piti olla Blueberry Pie. Näitä on kaikenlaisia. Se piti olla Zeppelin, sen piti olla Hindenburg, sen piti olla Paid 2 D:llä. Joo.
sitten Juhani meni tekemään katukalluppeja ja sitten Joo, joku tämmöinen video onkin muista ollut jossain kohtaa julkisuudessa, vai oliko se teidän oma joku, mutta joku tämmöinen Gallup-video on näkynyt. Mutta sitten meillä oli paikalla huoneessa silloin, kun Volt keksittiin. Mä olin silloin Jari Sarasvuon tämmöisiä ihme valmennuksista tulossa pois ja sitten se siinä autossa tuli soittaa, että hei, nyt olisi nimi Volt. Että se on vähän niin kuin holvi ja sitten se on niin kuin nopea ja sähköinen ja kaikkea muuta. Mä olin, että okei, hyvä. Joo. Sillä mentiin. Mutta me oltiin tehty sitä softaa sitten siinä ja se niin kuin alkoi olla demokäytössä silleen ihan toimiva. Antoi ongelma, että se backendi, niin siellä oli siis, että jokaisella käyttäjällä oli tilejä ja jokainen maksu oli niin kuin tilitransaktio ja sitten siellä oli niin kuin vastintilit ja kaikkea. Mutta se oli ihan hemmetin hevi se tapa, millä sitten niin jokainen niin kuin transaktio allekirjoitettiin ja se oli niin kuin pankki-infra henkinen. Se on sitä hyvä, että ei vielä siinä kohtaa keksitty lohkoketjua, ettei tarvinnut semmoista. No niin, just näin. Sinne rakentaa. Että meidän se niin kuin backendi-kehitys vaan venyi ja venyi, vaikka siellä oli 2 tyyppiä. Ja sitten mä niin kuin yksin naputtelin sitä, mutta kun mä sain häkkäillä mitä haluaa. Niin no mutta sitten piti hankkia eka paikka. Ja mähän olen myynyt Voltin ensimmäisen niin kuin ravintolakeissin. Okei. Joo. Se oli siis Ashkan kahvila Kampissa, jossa meillä oli meidän niin kuin eka demosessio. Ja missä kohtaa se oli? Se on siinä, missä on Hesburgeri tai oliko siinä Tigeri jossain kohtaa siinä niin kuin sähkötalon päässä. Siinä bussiasema E-tasossa. Ai niin, ei sillä enää bussiasemaakaan. Tästä on vähän aikaa. On siellä busseja edelleen, mä en mennä Espooseen. Okei. Ja niin silloin meidän se backendi oli vaan semmoinen, että jos sinne kirjoitti jotain, niin se vaan toisti sen saman takaisin. Ja sitten se kirjoitti sinne lisää, niin se toisti sen koko homman takaisin. Se oli semmoinen, no mun softa toimi sen kanssa. Että se vaan niinku kasasi sinne sitä niinku tilauskirjaa ja sitten siellä oli se ravintola-applikaatio ja sitten me oltiin siinä pöydässä ja tilattiin kaakaata ja pullaa ja pling, kuului sieltä ja sitten käytiin hakemaan se ja sitten me oltiin silleen, oh my god. Tämä on ihan paras. Tämä on niin hieno. Tämä on niin hyvä. Ja sitten Miki tuli sinne. Miki oli sille kokeili. Kokeile nyt. Sitten Miki kokeilee. Sitten okei. Tämä on ihan fine. Sitten, Miki, mitä vittua? Joo, no ja. Ja totuus oli se, että se kesä me oltiin, me täyttiin siinä kohtaa olla jo Slushin toimistolla sitten. Ja siinä saksalaisen koulun lähellä. Ja pikkukopissa. Mutta Miki oli Slushin toimari. Ja Slush oli tullut syksyllä ja Mikillä oli vähän muutakin mielessä kuin Voltti siinä kohtaa. Ei Miki ollut niinku missään määrin täysin. No mitä sillä olisi ollut tehtävää, kun ei ollut mitään myytävää, ei ollut mitään niinku johdettavaa, ei mitään devattavaa. Mä vastasin tuotteesta, niinku siitä product leadaamisesta ja sit iPhone-klientista. Ja sitten se oikein pojat koodasi ja Mika designasi. Siinä me oltiin, me tehtiin hommaa mutta sitten Mikillä alkoi painaa se, että Slush on tulossa ja Slushin stressit tietysti. Ja tietysti se oli, niin kuin sanottu, niin sehän oli niin kuin Slushissa the man. Että se oli tekki-alan julkis. Ja niin kuin startup-legenda, vaikka ei se nyt omaa firmaa ollutkaan. Niin se olisi niin kuin hänelle tosi vaikea hypätä siitä pois, jättää se taakse ja lähteä perustaa firmaa sulla riskillä. Niin se oli sitten se kysymys, että lähteekö Miki messiin. Okei. Ja no pahimmillaan me juteltiin siitä muiden kanssa, että no mitä jos me perustetaan sitä ilman Mikiä? Että jos kerran Miki ei lähe ja meillä on nyt tämä demo ja me ollaan niinku fiiliksissä, tämä on hyvä juttu. Ja jos Miki nyt vaiheilee, niin pitääkö meidän niinku nostaa rahoitus ilman sitä? Ongelma vaan oli se, että meillä ei ole mitään kontakteja rahoitukseen. Että Mikillä oli niinku kaikki ne suhteet sinne päin. Just näin. Just päästäkin siihen meidän ensimmäiseen, jonka piti sijoittaa, tämä oli se oli joku OPR-vakuus tai joku muu. Mä en tiedä, mistä ihmeessä se tuli. Se oli jotain, kautta kai Mikin tuttuja. Ne oli tehnyt massinsa kai jollain pikavipeillä tai niin kuin lyhytlainoilla. Ja niillä oli sitä paljon. Ja sitten me oltiin silleen, että no okei, fine, whatever. Käytiin kysyä niiltä rahaa. Muutamakin palaveri pizzattiin niille ja sitten ne oli silleen, että ei pysty. Että liian riskikästä, että ei ole mitään järkeä. Joo. Olisi se varmaan ollut joku. Joo. Mä mietin sitä, että kun Mikikin oli tommoinen niin kuin justiin startup-ihminen ja näin, niin sitten on tiettyjä niin kuin tämmöisiä lean startup-periaatteita ja prosesseja ja kaikkea tällaista, miten tavallaan hommia neuvotaan tekemään. Joo. Että pitäisi niin kuin ensin validoida ongelma ennen kuin lähtee tekemään ratkaisua ja kaikkea tällaista. Niin oliko siellä mitään tämän tyyppistä validaatioprosessia, tämmöistä niin kuin get out of the building -tyyppistä lähestymistä vai menittekö te vaan sinne neukkarin koodaamaan?
Ja mullahan on ollut taas niinku eri näkemys maailmasta. Mä oon sitä mieltä, että jos ei sulla niinku founderina ole semmoista intuitiivista näkemys siitä, että sun tuote on hyvä, niin sit sä oot varmaan väärä founderi. Jos sun täytyy kysyä sun asiakkaat hirveästi kysymyksiä, niin mä oon sitä mieltä, että hei, laput silmillä ja koodataan se niinku sun oma näkemys, että tämmöinen pitäisi olla. Ja sit voi kokeilla. Mutta jos joudut jokaisen niinku nappulan paikan sieltä hinkkaamaan. Ei ole nappulan paikkaa, mutta tavallaan sen niin kuin tarpeen validaatio. Kyllä me nyt tiedettiin, että kyllä nyt ihmiset tarvitsee safkaa. Eli ei siinä nyt ollut semmoista suurempaa mystiikkaa. Kyllähän silloin oli niinku pizza online sun muut. Ne oli niinku verkkopohjaisia. Kukaan ei ollut tehnyt sitä kännykälle. Ja nythän niinku tietysti kun katsoo sitä, että nämä kaikki firmat on perustettu about samaan aikaan. Että siellä on niinku DoorDashit ja Foodrot on perustettu vuoden sisään meistä. Niin että kopioitiinko menee? No myöhemmin joo, mutta ei me siinä kohtaa edes tiedetty, että on olemassa. Me luultiin, että me ollaan ainut. Me oltiin sille, vitsi, me ollaan neroja. Tietysti jotain analyysiä, kun se gastronautti oli aikoinaan, joka yritti tehdä tätä hommaa, mutta aika kalliilla rakenteella. Niin, ei me siihen, niin kuin, kyllä me tiedettiin, että se on ollut olemassa. Mutta ei me siinä kohtaa miettiin sitä, että silloin Uberi oli semmoinen juttu, että silloin kuhistiin siitä, että tästä last mile deliverystä tulee semmoinen niin kuin vesihanan tyyppinen commodity, että sitä vaan tulee sitten. Niin ja me ajateltiin, että hei, hyvä, kuljetus kuulostaa kivalta, mutta niin kuin ihan hirveältä tehdä. Ja me ollaan tekkifirma, meillä ei mitään kuskeja semmoisia, että antaa niiden tehdä se, me vaan omistaan asiakkaat ja sitten sen jälkeen Uber toimittaa. Eikö se puhunut jossain kohtaa, että jos ette joutu ottaa kontaktia ravintoloihin ja säätämään tämän ihmisten kanssa, niin se oli jo riittävän niin epämääräistä. Se on mun mielestä ei enää kuskeja tähän. niin näinpä. Mutta joo, meidän myös muut pitch-jutut meni tosi pieleen. Osin ehkä just sen takia, että Mikillä ei ollut ehkä semmoinen drive päällä, että nyt lähdetään. Me oltiin Mikin kanssa sitten, pitchattiin Lifelinelle, Petteri Koposille ja Petteri oli silleen, ei lähde. Joo. Petteri on sitten kumminkin Voltin-hallituksen puheenjohtaja. Et kyllä se jotain kävi kumminkin. Mutta ei lähtenyt Lifeline-messiin. Ilkka Kivimäki, joka on silloin Inventuren partneri, niin oli ollut jo jossain määrin kai Mikin mentori aikaisemmin. Ja se oli sitten silleen, että hän kyllä hoitaa Inventuren messiin. Sitten meidän piti mennä kumminkin pizzaamaan sinne. Me käytiin jossain tuolla niin kuin Aalto S:n tiloissa Inventure Pitching Dayssä. Mielestäni meni hyvin. Ja ne sanoi, että joo, sieltä piti tulla 200 tonnia. Nyt se kysymys on, mistä me kaivetaan sitten loput rahat kasaan. Mä mietin ihan oikeasti siinä kohtaa, että pitäisikö itse sijoittaa. Sitten mä sanoin, että mulla on jo niinku kumminkin useamman 100 000 euron niinku, positio tässä. Ihan silleen vaan paikalle saapumalla, että ehkä mä nyt kumminkaan. Ois pitänyt. Ja loputhan tuli sitten Siilasmaalta ja Piiketveliltä ja. Mä veikkaan, että se voi vaikuttaa kyllä sen dynamiikkaankin, että siellä ei ole kenenkään omaa rahaa. Että jos siellä on yhden tiimeisen rahaa, niin se voi vaikuttaa myös siihen, miten se tuntuu muissa se kokonaisuus. Että se voi olla ihan hyvä, että ei ole silleen. Niin, ja se on, mä sanoisin sitä tietysti, että kun tekee tämmöisiä korkeariskin juttuja, niin monille suosittelin sitä, että riskeerannut korkeintaan sitä omaa rahaa. Että se on aika ahdistavaa, kun on niitä yrittäjiä, jotka on sit pistänyt niinku kämpän sileeksi ja vielä niinku Anopinkin kesämökki on kanissa sen takia, että se on se laina kasaan. Mutta 400 tonnia mistä nostettiin lopulta. Ja se päätyi just siihen, me oltiin niinku, mä olin sitä mieltä, että tämä on niinku 50-50, että tuleeko tämä jollakin tapahtumaan. Mä sanoin Mikille, että hei, tämä on nyt niinku oikeasti coin flippi, että tämä on nyt kiinni siitä, että millainen se päivä sulla on. Että siitä toki, että jos sä haluat tämän rahoituksen, niin tämä rahoitus tapahtuu. Mutta kun nyt mä en ole ihan varma, että haluatko se. Ja no sitten lopulta onneksi Miki kääntyi sille kanalle, että hän haluaa. Siinä kohtaa oli olemassa jonkinnäköinen tekkidemo. Meillä oli, joo, backendi ei toiminut millään tavalla, mutta pystyttiin demoimaan se tuote ihan täysin klienttilla koolle kasassa. Juhani olisi liittynyt messiin. Ja sehän oli, kun Juhani tuli, mä olin silleen Mikille, mikä helvetin idea tässä nyt on taas. Että eikö sä ole nyt se business-tyyppi? Mihin me tarvitaan toinen tyyppi, joka ei osaa koodata? Niin. Mikä rooli tässä nyt oikein on? Mutta sitten sen jälkeen steikki oli sen verran pienempi, että mä en niin ahdistanut niin paljon. Mä sanoin, että Miki, kärräks nyt tänne vaan sun kavereita? What's the issue here? No tietysti Juhani on tosi älykäs ja laajasti osaava. Ei se nyt tietysti applikaatiota. Niin, ja hyvin verkottunut varmaan kanssa. Tietysti niin, siinä oli se meininki, mitä sai aikaan, niin liittyy siihen. Joo, ja sitten sekin just sille, että ei silloin
että se on ollut Hesarilla hommissa niin kuin Nytin päätoimittajana, niin kyllähän se nyt varmaan auttaa siinä kohtaa, kun pitäisi saada niin kuin sanaa julki tästä hommasta. Joo, se on vaikea saada 6 tyyppiä hyppää samaan aikaan. Et sehän siinä sitten, että saatiin ylipäätään se firma pystyyn, oli aikamoinen niin kuin punnerus. Mutta sitten se tapahtui. Onko siellä Slashissa julkistettiin? Slashissa julkistettiin 2014. Joo, kun mä muistelin, että tosi harva julkistus tuli läpi sieltä. Nokia julkisti jonkin tuotteen, siellä oliko se joku tabletti, siitä uutisoitiin. Ja sitten lähinnä siitä, että Miki Kuusen firma. Että se oli niinku kuitenkin niin kova juttu, että hän ja Slash tavallaan. Että nyt tulee viimein se, että mitä tämä kaveri tavallaan tekee. Näin. Joo, ja sitten meidän niin ensimmäiset ravintolat tuli siinä samalla sitten suunnilleen Kaffa Roasteri, Street Gastro, aika nopeasti Dennis. Street Gastro tuli syötyä aika paljon siinä kohtaa. Mä muistan, kun ennen sitä julkistusta sä pidit mulle Demon kampissa. Tilattiin ruoka siihen Street Gastroon, joka oli silloin siinä, no mikä se katu, joka menee alaspäin siitä Kampin torilta. Kauhean sääli, että sekin ketju kuoli pois, oli hyvää ruokaa. Kyllä. Vähän meni liian hipsteriksi se touhu ehkä. Mutta koska meillä oli se kaffaroasteri, jostain syystä sit kaikki toimittajat aina kuvata sen kuvan siinä kaffaroosterissa, kun se oli niin kuin se lähin paikka siitä kampista, sitten meidän toimistolle. Tuli toimistolle, ja se lähin paikka oli siinä toisella puolella tietä, se kahvila. Yhtäkkiä se oli se kahvila-applikaatio. Ei me olla kahvila-applikaatio. Niin. Ja sitä on niin kuin lasipalat, siis puhuttiin kahvilatilauksesta, mutta kyllä me siinä kohtaa tajuttiin, että tämä on ravintola-applikaatio. Mutta se oli ihme mindsetti, jäi päälle pitkään pressiin pyörimään, että pystyy tilaa kylmää kahvia pöytään. Okay. No, voisi ehkä tehdä jotain muutakin. Meillä tuli sitten niin ekat toimituspaikat siinä aika nopeasti. Semmoinen niin sanottu self-delivery, eli just Dennis taisi toimittaa ja Kotipizza toimitti. Ja kyllä me nähtiin, että se niin kuin vetää. Mutta se kasvoi kyllä niin kuin tosi hitaasti tämä touhu. Että se oli silleen, että aika pitkään se oli silleen, että niin kuin meidän omat tilaukset oli puolet volyymista. Tosi juurnuttaen hitaasti kasvaa. Sitten sen jälkeen alkoi tulla sellainen pieni epätoivo sille, että mitä se nyt tehdään, että pitäisikö tässä nyt keksiä jotain muita ideoita. Sitten mä olin silleen, että hei, toi NPG, pitäisikö me tehdä sitä viinaa kumminkin. Night People Group siis. Niin. Joo, me mentiin tapaamaan Night People Groupia ja sitten sen jälkeen meillä oli sellainen demokäyttö El Jefes, mä en ollut siellä, mutta tämmöinen baari oli aikanaan. Ja se oli meidän ensimmäinen yli 1,000 euron päivä. Okay. Tietysti siitä oli niin kuin, että meidän oma tiimi dokas 5 huntilla. Mutta se oli pitkään meidän, kun katsoi sitä myyntikäyrää, niin siellä oli se yksi piikki sille, että tuossa on niin kuin meidän all time high. Ja sitten me katsottiin sitä jälkeen, että vitsit, että pitäisikö sittenkin, niin kuin, että kyllähän toi oli... Niin, onko se joku koepäivä, se oli päivämyynnissä siellä se oli päivän käytös siellä ja se oli vaan meidän sisäisesti käytös siellä. Mutta se oli kumminkin, koska siellä oli se vähän semmoinen tuska, että niin kuin tiskillä saattaa olla jonoa. Ja niin kauan, jos me puhutaan niin tämmöistä niin takeaway tai eat in safkasta, niin tämä olisi aika hyvä, koska me ei haluttaisi tehdä sitä kotiin kuljetusta. Se on niin vaikea homma. Ja sitten oli se, että urheiluareenat, että pitäisikö tehdä niin kuin, että väliajalla sä pystyt vaan hakemaan sen sun safkan, kun sä tilaat sen sieltä ja välttää ne valtavat jonot. Missä on niin kuin isoimmat jonot, missä tämä voisi poistaa oikeasti jotain ongelmia. Mutta se primääri pain point oli se, että Voltti oli paskempi kokemus ekalla käytöllä kuin se, että sä vaan soitat. Et siinä ei ollut mitään syytä, että miksi sillä ekalla käytöllä. Sitten kun sä olet laittanut sun luottokortit sinne ja rekisteröitynyt ja tehnyt kaiken tämän humpan, ja sä tilaat 10 kertaa, niin sitten se on näppärä. Mutta se eka kerta vaan on huonompi kuin se niin kuin normaali tapa. Ja siinä ei ole mitään semmoista fundamenttia juttua, mitä sä voit tehdä sille, mitä sä et voi muuten tehdä. Siinä ei ole mitään supervoimaa. Mikä se syy sitten oli ylipäänsä tehdä väkisin se mobiiliäppi siitä erona siihen, että se olisi voinut vaan suoraan, niin kuin nykyään QR-koodi, aina kahvilan pöydässä pystyy siitä skannaamaan koodin ja tekee tilauksen siitä suoraan selaimessa. Silloinhan se olisi tavallaan niin kuin... Niin, no, semmoisen olisi lähtenyt. Nyt applikaatioihminen kumminkin. Onko se niin kuin jotenkin joku fundamentaalinen syy, että sen pitää vain olla applikaatio vai mikä siinä oli? En mä tiedä. En mä vieläkään suostu käyttää semmoisia mobiilimenuja. Ne on ihan hirveitä. Joo. Mulla on muuten tosta nopea tarina. Tämmöinen välillä tai tämmöinen niinku siirtymä. Nimittäin mä olin Roomassa viime viikolla pelastaa golfia. Siellä oli semmoinen ravintola, missä oli semmoinen QR-koodimenu. Pelkästään italiaksi. Joo. Sille, että kun normaalisti sä Google, teekö Glassillä sitä paperimenua, kun mihin kääntää silleen. Nyt sulla on
PDF. No mä otin siitä screenshotin, heitin sen ChatGPT ja sanoin, että käännättää mulle. Sehän kääntää. Sitten mä sanoin, no okei, mä tilaan ton kanaburgeri. Se kanaburgeri tulee, siellä sisällä on pelkästään semmoinen niin kuin, tiedätkö, jos menisit tommoseen extra-brändillä. Okei. Eikö ne ole niitä halvimpia? Joo. Semmoinen niin kuin pihvi. Tiedätkö? Ja se oli 13 kertaan paistettu rasvassa, niin se oli ihan kivikova. Hyvä. Ja sitten siellä oli kuivattua sipulia ja that's it. Mä olin silleen, että mitä helvettiä. Sitten mä katsoin sitä niin kuin ChatGPT, että se sanoi, että pitäisi olla tomaattia ja punasipulia ja rukolaa ja kaikkea muuta. Sitten mä olin silleen, että hei, anteeksi, mä syön, mutta kato, täällä ei mitään näistä hommista, mitä tässä pitäisi olla. Joo. Sitten mä excuse me. Ja no valitettavasti pihvi oli jäänyt hirveä. Sitten toisen takaisin ja siellä oli kaikki nämä jutut lisättynä. Joo. Sitten mä olisin, no toi on kyllä jäävuorisalaattia eikä rukolaa. En mä sano sille. Sitten mä katson, että mikä siinä alkuperäismenussa luki. Sitten mä katsoin, ei tässä pitäisi olla mitään näistä. Että siinä lukee vaan, että kuivattu sipuli ja majoneesi. Okei. Että ChatGPT oli masentunut siitä, miten paska kanahampurilainen oli menussa. Että se oli hallusinoinut sinne, vaikka sillä käsitti vaan, käännä tämä menu. Nyt ChatGPT oli, että ei voi olla. Ai. Ja laittanut sitten, että joo, kyllä sinne pitäisi olla tomaattia ja rukolaa. Ja... Hyvä näyttää tarjolla, että tuommoista kuuluisi olla. Se usko. Legitiimisti. Ihan vaan tuosta QR-koodin menusta. Ja kannattaako tekoäly nyt vieläkään luottaa ChatGPT 5, kun se sanoo, että käännä tämä, niin yhtäkkiä keksii sulle lisää täytteitä. Kova. Mä mietin sitä, että tuossa kohtaa teillä olisi rahaa haettuna, niin mihin se meni? Oliko te tuossa kohtaa työntekijöitä vai oliko markkinointirahaa? Mihin se meni? No, me tietysti maksaa itsellemme palkkaa 3 tonnia kuussa. Joo. Ja kyllä me aika nopeasti sitten rekryttiin. Se on jännä, mistä nämä kaikki tyypit tuli. Että niin kuin Keke vaan jostain tuli ja hän ilmoitti, että hän halusi tuolta meille hommia. Joo. Se oli silloin niin kuin tyyliin vuoden opiskelu jossain. Tosi kova tyyppi. Joo. Valitettavasti ei ollut meillä kuin ehkä jonkun vuoden verran ja lähti sitten pois. Olisi kannattanut olla pidempään. Toki se holdasi kaikki sen niin kuin optiot sitten ihan kai päätyyn asti, että saattaa olla ihan jees. Kyllä me tuli sitten niin kuin tuohon Aspa-hommiin ja tämmöiseen niin kuin account managementtiin aika nopeasti porukkaa. Joo. Mutta tietysti tuotteeseen vähän hitaammin. Että aika pitkään me tehtiin sitä tosi pienellä tiimillä. Et meillä oli sitten niin kuin yksi tyyppi per alusta oikeastaan. Että mä olin se, joka teki sitä iOS:ää. Lauri teki aluksi Androidia, kun siinä kohtaa me oltiin tekemään myös Androidia. Ja sitten Osku teki backendia ja Lauri teki sitä myös. Ja sitten sen jälkeen, siinä kohtaa kun esimerkiksi Niilo Säämänen tuli, niin sitten tuli tekemään webiversiota. Jota vastaan mä taistelin kyllä pitkään, mutta se on vähän vielä myöhemmin. Joo, mutta siis se homma oli, että me mietittiin sitä sporttiareenoita, sitten sen jälkeen me tuli yhteenotto Hesburgilta. Hesburgilla oli vielä siinä kohtaa oma applikaatio, niin sitten he voitaisiin tehdä tästä niinku white label-version. Oltiin silleen, että me voitaisiin maksaa miltsi niinku muutaman vuoden aikana. Joo. Sitten alkaa niinku rahat loppua kesken. Meillä oli 400 tonnia nostettuna silleen, että ei. Ai. Ja sitten me tuli mahdollisuus ostaa ravintolat.fi-palvelu, joka oli silloin semmoinen virallinen Discovery-alusta Suomessa tai ainakin stadissa niinku ravintoloille. Se oli Maikkarin omistama. Paperilla se teki voittoa. Aha. Koska Maikkari myi aina johonkin mainospakettiin, kun se telkkarimainoksiin, niin sulle tungettiin jotain niin kuin, tiedätkö, bannerimainoksia ravintolat.fihiin, jotka ei niin kuin konvertoinut mitään, mutta niissä laskutettiin niin kuin korppubrändejä ihan törkeästi. Joo, tällä on 100 000 käyttäjiä. Joo, mutta on myös tommoinen niin kuin kuppainen kasa paskaa. Me ollaan koko loppuelämän niin kuin jumissa ton niin kuin tekkihirviöiden kanssa. Ei. No joo, sitten Miki oli se, että hei, me tarvitaan lisää massia, että nyt ota 50 tonnia lisää. Otettiin pojulta. No niin, hyvä saada vielä niin kuin Israelin kuvioihin ja asekauppiaat ja mitä ikinä. Me oltiin silleen, että okei, fine, mutta kai se nyt on korkeampi valuaatio joku. Miki ei samalla valuaatiolla. No miksi? Mikä se valuaatio oli siinä kohtaa? 2 milliä priimani. Joo. Ja miksi me nyt otetaan niinku puoli vuotta myöhemmin kuin noi muut, niin tämän valuaatiolla sisään rahaa. Ja no sit siinä kohtaa, kun sit Miki sai kutsun pojun niinku rapujuhliin, sitten mä olisin, että no voi vittu oikeasti, että onko tää nyt joku saatana niinku Mikin PR-työkalu tää, että se diilaa kavereille sijoituksia, että se pääsee niinku hännystelemään niitä johonkin. Joo, tästä tuli vähän semmoista pientä konfliktia ja nyt niinku itsevaltias lähtee keulimaan ja no, tämä meni Oskulla tunteisiin ja mullakin tunteisiin ja sitten se huudettiin toimistolle ja sitten tuli vähän tappelu.
Mähän olin sitten yhdessä kohtaa, Mikin kanssa juteltiin ja oltiin silleen, että olisi vaan pitänyt perustaa 2. Mä menen aika draamaksi siinä kohtaa tämä touhu. Kun vielä ei ollut semmoista niinku bisnestä, mihin keskittyä, niin sitten ihmiset oli jatkuvasti aika niin kuin No tuntuu kaikkea myös niin kuin tuotekehityksessä olevan niin, että ennen kuin on kunnolla dataa ja ennen kuin näkee, mikä toimii, niin sitten kanssa niin kuin mielipidehommat nousee ja sitä aina kinataan asioista, kun ei voida todistaa, miten hommat toimii oikeasti. Se oli semmoista aikaa. Mutta sitten mä sanoin, että onneksi Fudra tuli Suomeen. Joo. Kiitos Fudra. Nehän siis, me tiedettiin siinä kohtaa, että Fudra on olemassa toki. Siinä kohtaa me tiedettiin jo. Sitten tuli, että ne ilmoittanut tulee stadiumaan, että hemmettiä, tänne näin. Mehän ollaan täällä jo. Ja sitten se, että hän tekee kotiin kuljetusta. Ups. Ja sitten mä olin silleen, että näillä on niinku kaikki samat ravintolat kuin meillä about. Mutta niillä on kotiin kuljetus. Ja nyt meidän täytyisi varmaan niinku sitten tehdä se kotiin kuljetus. Meillä ei ole aikaa odottaa jotain Uberia, joka tulee ratkaista tämä ongelma. Ja sitten se jälkeen... Onko se aika ennen, että jossain loppukeväästä? Tämä on siis, 2015 me launchattiin keväällä. Ja tämä on sitten niin kuin loppukesästä 2015. Kesällä, joo. Joo, ne tulee. Ja sitten sen jälkeen on semmoinen suomalainen firma kuin Feddy, joka oli Copio Magicista, joka oli tämmöinen niin kuin tekstaripohjainen concierge, jolle se voisi vaan sanoa, niin kuin, että hei, hae mulle mäkkäristä 13 tuplajuustoa. Ja sanoi, sieltä tulee tekstari takaisin, okei, se maksaa 35 €. Joo. Että tässä on sulle maksulinkki, että näin tämä homma toimii. Ja no, me tavattiin sen niiden toimarin, että hei, voitteko te, niin kun teillä on noita kuskeja ja te teette tämmöistä mikrologistiikkaa, niin voitteko te hoitaa nämä meidänkin tilaukset? Joo. Ja aluksi oli oikeasti niin kökkö, että meiltä oikeasti lähti tekstari niiden systeemiin siinä kohtaa, kun meiltä tuli tilaus. Ja no se oli aika kökkö. Joo. Se oli hyvä juttu, oli se, että niiden niin kuin tracking linkeissä niin oli silleen tyyli, että Feddy kautta order kautta tracking kautta 164. Sitten mä olin, että mikä se on 163? Se on toi toinen tilaus. Mikä se on 166? Semmoista ei vielä ole. Ai voi. Että siitä pyytty päättelemään, että kuinka monta tilausta niillä on ollut ikinä. Siinä kohtaa, kun Voltti päätti, että me ulkoistaan meidän toimitukset tälle firmalle, joka on koskaan tehnyt noin 100 toimitusta. Kova. Mutta oli sillä, että meillä on paljon kuskeja, me pystytään hoitamaan tämä homma. No sehän suli alta niin kuin välittömästi. Kauanko se kesti? Ehkä joku 1,5 viikkoa. Joo. Koska niin kuin, kysyntää oli kyllä. Mutta eihän se, niin kuin, se meni ihan siis niin kuin pitkin vittua sen jälkeen. Mun käsityksen mukaan sillä toimarilla niin kuin meni vähän, siis se paine vaan, sitä vaan oli liikaa, se teki niin kuin ympäripyöreät päiviä ja sitten se oli sillä vaan tuli, että hän ei pysty enää. Joo. Nyt ei jaksa. Mutta hirmu nopea toi niinku aikajänne. Joo. Parissa viikossa me tehtiin se, että nyt me otettiin se käyttöön. Sitten sen jälkeen se meni parissa viikossa nurin. Ne lopetti toimintansa. Mehän otettiin sieltä niiden kuskeja. Lähetti meille viestin, että hei, he on perustamassa uuden tämmöisen niin logistiikkapalvelut. He voi toimia kuule kansainvälisesti oikeastaan mistään sen markkinassa. No hyvä, kun sitten nuorten miesten itseluottamuksella tulee kertomaan, että joo, tästä antaa tulla vaan ja rajattomasti kapasiteetti. Sitten me tavattiin heidät ja oltiin sille, että no miten se tuli vaan niin kuin meille hommiin, että tehkää se täällä. Ja niihin ne tuli. Tuliko siinä kohtaa työntekijöitä? Joo, eli sitten Matias ja Toni ja Jani tuli sieltä. Ja nehän sitten perusti niin kuin periaatteessa Voltin logistiikkapuolen. Ne oli aluksi kuskeina myös ja sitten niillä oli aika paljon niiden niin kuin kavereita tuli kuskeiksi sitä kautta. Ja lopulta sitten Tontsa ja Matu niin kuin päätyi niin kuin launchaamaan uusia markkinoita ja päätymään niin kuin miljonäärilistoille. Että niinpä kuskeistakin tuli menestyksiä, jos oli riittävän aikaisin paikalla. Tämä oli nyt vähän niin kuin ensimmäinen pivotti. No niin kuin joo ja ei. Siis siinä mielessä pivotti kyllä, että me jotenkin panostettiin siihen paljon, mutta taas niin kuin, ruoan kotiinkulutus itsessään ei ollut pivotti, vaan se, että me tehdään se itse oli se pivotti, joo. Mutta eikö se sikäli ollut vähän pivotti, että alkuperäinen konsepti oli se, että... Joku muu tekee. Niin, mutta myös se, että istuu pöydässä ja tilaa pöytään niin kuin kahvia tai jopa pizzaa. No olihan me siinäkin kohtaa meidän niin kuin iso osa meidän
volyymista oli kotiinkuljetusta. Meillä oli niitä ravintoloita, jotka itse kotiinkuljetusta. Me nähtiin kotiinkuljetus vetoa ihmisiin enemmän ehkä kumminkin. Pakko tämmöinen sivupolku tähän ottaa, miettii pivottisanaa, niin se sopii aika hyvin, kun on tämä koripallokisa menossa. Kaikki ei ehkä tiedä, että pivottia tarkoittaa niin kuin jonkin asian tavallaan ympärillä kääntymistä. Että kun tukijalka koripallossa on niin pivotching tavallaan, niin se, että kun startup muuttaa suuntaan, niin se muuttaa suuntaan samalla tavalla kuin tavallaan yhden pisteen ympärillä kääntyen. Mun mielestä se on niin kuin hauska. Näin me tehtiin. Mutta ei me oltaisi tehty sitä niin kuin siinä kohtaa, ellei olisi ollut sitä Foodrun painetta. Näin mä uskon. Ja sitten eikä mulla sanottu, että et sä sanoa niin. Että se on niin kuin virallisen tarinan niin vastasta. Mun mielestä se on, niin kuin, mutta se on totta. Ei me oltaisi ikinä siinä kohtaa nähty sitä vaivaa ja tuskaa. Mutta toi kertoo siitä justiin, että niin kun tuommoinen hyvä startuppi on hereillä ja pystyy toimimaan ripeästi. Että saatte parissa viikossa kokeiltu yhden homman, se menee pieleen, teette uuden homman ja kauaksi se kesti, että toi operaatio oli pystyssä. No mä veikkaan, että siitä kun me lähdettiin joku kuukauden verran, niin sitten sen jälkeen meillä oli. Että joku iso firma etsii kumminkin palaveria-aikaa kuukauden verran. Niin. Joo, ja kaikki on helpompaa, kun sä oot pieni tietysti. En mä nyt sano sitä, että mun mielestä se on mystistä, että on olemassa isoja firmoja, jotka tekee mitään hyvää myös. Et laatukin on paljon helpompi olla pieni. Siis tiedätkö, silloin kun Voltti launchattiin, niin meillähän ei ollut sitä serveriä vielä olemassa. Niin sieltä ei sanonut ravintoladatoja ja tämmöisiä. Niin meillä oli tietysti ne formaatit olemassa ja meidän datat olemassa, mutta vaan se serveri ei toiminut. Niin nehän laitettiin sinne applikaation sisään. Meillä ei ole mitään latausnäkymiä. Siellä on kaikki ne datat niin kuin paikallisena siellä. Siellä on kaikki valokuvat, siellä on kaikki menut. Ja haku. No ei meillä ollut mitään hakutoiminnallisuutta serverillä. Mä kirjoitin sen, että sillä laitteella kävi vertailemassa niihin teksteihin, niin se on instant. Se kirjoitit siihen A, niin prink. Ja sä oot puhunut siitä, että sä et oikein niin kuin MVP-ajattelun ystävä, niin kuin, että tehdään minimum viable product, mutta itse taas koen, että toihan on aika hyvä MVP. On niin kuin just heitetty se tekkitoteutussivu ja tehty se niin kuin pointti, että joku ajattelee, että MVP on niin kuin tehty heikosti ja huonosti jotain, mutta ei on tehty niin kuin hyvä kokemus, mutta vähän mutkia taustalla oikoa. Niin se on niin kuin hyvä tapa tehdä MVP. Just näin. Ja mä sanoin sitä, että se on niin kuin helpompi tehdä hyvä. Ja mä sanoin, että se oli tietyllä tavalla paras, mitä Voltti voi koskaan olla, koska sen jälkeen sitten Jesse voitti niin kuin ladata etukäteen asioita ja yrittää feikkaa sitä, että kaikki toimisi saumattomasti. Mutta siinä kohtaa kaikki toimi. Ainut mihin tarvittiin verkkoyhteyttä oli se, että sä lähetit tilauksen. Mutta kaikki siihen asti se vaan toimi. Ja siihen aikaan niin kuin nykyään on 5G ja näin. Ei silloin ollut semmoisia. Hyvä oli 3G. Siis Voltti on aikanaan lähty devaamaan niin, että uusin puhelin on iPhone 5. Pidempi ja parempi. Just niin. Että iPhone 6 ei vielä ollut. iPhone 6 oli ensimmäinen, joka oli semmoinen vähän isompi. Meillä oli pixel perfect layouts. Ei ole nykyään enää semmoista. Oli saman levyinen näyttö kuin aiemmassa, mutta vähän korkeampi. Että sinne piti tuoda sitten vähän jotain ylimääräistä tilaa tai sitten vähän korottaa näkymään, mutta se on helpompi devata, kun pystyy laittamaan kaikki paikalleen tolleen kiinteästi. Mä mietin asiaa vielä just laajemmin, että mikä oli se niin kuin syy tuohon ajoitukseen. Että okei, iPhone 5 oli olemassa. GPS oli keksitty jo iPhone 3G:hen varmaankin. Toisen sukupolven iPhone olisi tavallaan mahdollistanut jo ton. Se on muuten jännä juttu. 3GS jo oli vähän nopeampi. Joo, siis sehän just, että Voltti olisi voitu ihan yhtä hyvin perustaa 2014 sijaan joku 2011. Joo. 2010. Nelkko oli silloin. Se oli kumminkin sellainen jo ihan niin kuin. Ja sillä se toimi vielä. Me ei koskaan saatu Volttia toimimaan kovin hyvin millään niin kuin 3GS-nä. Se oli aika jurnut. Mutta iPhone 4 se niin kuin ensimmäinen Voltti-versio toimi vielä ihan ok. Että sen takia, että se olisi voinut olla niin paljon aikaisemmin. Joo, että kaikki palasteli paikalla. Se on jännä, että ihmiset ei keksinyt tätä konseptia aikaisemmin. Se on jännä miettiä, että mitkä on niitä palveluita, mitä mikin tavallaan, mikäkin mobiiliverkkosukupolvi on mahdollistanut. Että 3G on jotain, 4G jotain, 5G ei oikein mitään muuta käyttöä kuin TikTok-videot. Niin kyllä se toimisi 4G:lläkin, mutta valitettavasti, minusta jotenkin tuntuu, että aina kun tulee uusi verkkostandardi, niin ne tekee sille vanhalle niin, että se ei enää toimi. Joo. Siis yhtäkkiä kun sulla on 4G:ssä, niin se ei ole mikään. Ja silloin kun aikana kun 4G oli uusi, niin se pystyy striimaamaan ihan hyvin. Joo. Mistä ne tänne oikein? Mutta kaikkiaan toi niinku aiheella mun mielestä, mitä kukin voi miettiä, kun suunnittelee palveluita, on se, että niinku, miten pystyy vähentämään turhia verkkokutsuja ja tekee mahdollisimman niinku, hakea kerralla riittävästi dataa siihen laitteeseen, että se pystyy just laskemaan hintoja ja muita siinä niinku
laitteen päässä. No, sillähän me naureskeltiin, kun Fura ei pystynyt laskemaan hintoja lokaalisti. Aina kun sä muutit 2 kappaletta, niin plinksi, sieltä tulee uusi hinta. Voltti laski kaiken aina lokaalisti. Ei laske enää. Joo. Niin se vaan on muuttunut sekin. Ja mehän haettiin alun perin siihen, että meillä oli 1000 ravintolaa. Me haettiin kaikki ravintolat. Meillä oli kutsu, anna ravintolat. Se haki ne kaikki. Ihan sama. Ei tehdä mitään vaikeampaa. Se on tossa noin yksi pikkuhiljaa sitten, niin kun näitä on jouduttu korjailemaan. Joo. Semmoinen juttu. Niin, tää oli jännä, kato, kun Voltti oli niin kuuma siinä kohtaa. Se oli niin seksi. Ja meillä oli siis se luottokortin syöttäminen oli niin kuin Suomen paras. Se johtui siitä, että Suomessa ei oikeastaan ollut Stripea näitä toimijoita käytössä kellään. Ja Suomessa nämä toimijat, jotka teki sitten näitä luottokortin syöttönäkymiä, joilla oli nämä viralliset niin kuin sertifikaatit tehdä semmoisia, joita me jouduttiin käyttämään, ne oli ihan hirveitä. Ja sitten me oltiin silleen, että täältä tulee tämmöinen webaformi ja se pitäisi näyttää tuossa. Ei pysty. Ja mehän niin kuin tungettiin se täyteen JavaScriptia, vaikka ei saanut, niin että se muutti sen ihan erilaiseksi, niin että sen tuli kaikenlaisia, että lisäsi automaattinen spaceit sinne väliin. Se niin kuin, tiedätkö, osasi sen perusteella, mitä sä kirjoitat, niin osasi arvata, että tämä on Visa ja Mastercard. Ja sitten kun sä syötät siihen sen päivämäärän, niin se tulee se viiva. Ja jos muistellaan sitä aikaan, siihen aikaanhan kun maksoi verkkopankkimaksuja ja piti mennä sinne vahvistamaan maksua, niin niitä näkymiähän ei mobiilioptimoitu vielä ekaan 10 vuoteen. Ne on silloin vielä niin kuin deskarileiskuja, jotka oli aivan niin kuin, hirvittäviä. Että siinä uskottaa pitkään tehdä nuo hommat kunnolla. Niin me häkättiin se toimimaan hyvin. Jopa niin hyvin, että se toimittaja, jolta tämä tuli, niin käytti meitä referenssinä. Se oli se kysytty, että miksi teillä tämä toimii näin hyvin? Että miksi teillä on näin paljon parempi kuin nämä kaikki muut? Että kun he haluaisivat myydä Mutta meille tuli siis kysymys, yhteydenottopyyntö Keskolta, of all places. Kesko soitti. Me mennään sen Palsuun, mä olin siellä Juhanin kanssa. Siellä joku Keskon niin kuin johtaja. Että meillä on tätä käteismaksamista, meillä on tätä niin kuin luottokorttimaksamista, mutta tässä mobiilimaksamisessa niin meillä ei ole sellaista punaista lankaa. Että voisitteko te auttaa? Mä olen silleen, että me ollaan tämmöinen ruoan tilausapplikaatio. Takaisin konsultoimaan taas. Ei me nyt voida oikein auttaa. Sitten mä astuin tulos. Mä olin vielä silloin vähän nuoria kärkäisiä. Mä olin Juhanille, vittu. Tuossa neukkarissa olevista ihmistä, kaikille pitäisi antaa kenkää. Ja ne on niin kujalla, että ne soittaa joku Voltille. Joo, Keskolta tuli aikanaan tämmöinenkin. Okei, joo, mutta niin, eikö se ole kaiken kaikkiaan niin, että tämä koko ajan tokenisointia, että otetaan luottokortit talteen tommoseen niin 3 osapuolen paikkaan, niin että voi tehdä tämmöisen Amazon-tyyppisen niin one-click-maksamisen, niin semmoista ei Suomessa ollut. Ei oikeastaan ollut missään. Niin. Se on pakko tehdä itse. Taskuparkki oli silloin jo. Okei. Se oli meidän niin semmoinen benchmarkki tietyllä tavalla, että Suomessakin on tämmöisiä, mutta niitä oli tosi vähän. Nykyään kaikki on silleen, kaikki on valmiina. Alusta asti Voltissa maksaminen oli silleen vähän niin kuin taustalla jätettävä aihe, että ei ole semmoista erillistä niin kuin maksamisvaihetta ja ostoskoria, vaan tässä vaan tehdään valintoja ja sitten vaan tilataan, että se maksu vaan tapahtuu. Että tuntuu, että se oli se niin kuin viesti, mikä siihen pyrittiin vähän niin kuin myös niin design-mielessä antamaan käyttäjälle. Mehän silleen niin kuin Mikin kanssa tehtiin sitten myöhemmin pitkälti 200 just tuotepäätöksiä. Me keskusteltiin, mitä tehdään. Ja Mikillä oli muutamia semmoisia voimakkaita mielipiteitä. Se oli, että sä et saa koskaan kutsua sitä niin kuin shopping basketiksi tai shopping cartiksi. Okei, samaa mieltä. Paitsi tietysti sen taustalla sen nimi oli shopping basket. Kyllä ne sinne lisättiin, mutta ei se kuluttele koskaan sitä näkynyt. Ja sitten mä tulkkasin tämän tiimille. Mä olisin, että Miki, sä et saa koskaan puhua yhdellekään devaajalle. Koska aina kun Miki tuli sinne, niin sitten se menee kaikki ihan. Ja tietysti kun toimari tulee, niin ihmistä tekee sitä, mitä toimari, mutta sitten se sotkee kaiken. Mutta se on arvokasta, että toimari, joka antaa ton tilan ja ymmärtää, että hänen ei kuulu sanalla joka asia. Että tulee parempi, kun kertoo ideansa ja antaa muilta sitten tehdä sen kunnolla. Joo. Mutta sitten me tehtiin tuollakin kotiinkulutus ja sittenhän se homma niin kuin lähti. Me kasvettiin 30 pinnaa viikossa. Myynti, myös sitä kautta kuskien määrä, myös sitä kautta aspan määrä. Se syksy 2015 oli aivan törkeä. Sitten siinä tapahtui se, että kun oli russi 2015, niin silloin Hesari kirjoitti sen jonkun exposeen, että että lapset tekee kuskikeikkaa silleen 24 tuntia päivässä. Kun meillä oli muutamia siis tosi innokkaita, jotka aloitti meille yli 17-vuotiaana hommat. Ja sitten sen jälkeen tuli vähän kysymys, oliko nyt saa niin töitä.
Ja sitten nämä kurjeripuolen niin managementti siellä, se pyöritys, niin nehän teki siis joku 30 päivää putkeen töitä viikonloput sisältä. Okei. Siis sehän tässä niin hullunta Voltissa oli se, että miten me saatiin semmoinen porukka kasaan, jotka suostui niin vuotaa verta firman eteen. Että siitä mä oon niin äärimmäisen kiitollinen. Että se ei ollut pelkästään sillä, että joo, founder teki paljon hommia. Monessa firmassa founder tekee paljon hommia. Se, että Volttiin saatiin semmoinen niin intohimoinen porukka. Mistä johtuu? Oliko jotain niin kuin insentiivirakenteita vai oliko jengi vaan innoissaan siitä niin kuin tuotteesta? Mikä sen sai? Se on molemmat. Tietysti joo, olihan meillä insentiivirakenne. Meillä niin kuin kaikilla työntekijöillä, myös niin kuin Aspassa, oli silloin optioita. Monta vuotta oli silleen, että kaikilla oli jotain optioita, että kaikilla oli kumminkin hyötyä siitä, jos firma menestyy. Mutta mä väittäisin, että ihmiset ei oikein osannut arvottaa niitä. Että ei se ollut se syy. Se oli niinku systemaattinen ongelma, että porukka oli siltä, että okei, mä sain jotain tommosia hillujuttuja. Ja sitten vasta niinku vuosia myöhemmin siltä, että nämä hillujutut oli muuten satojen tuhansien arvoisia. Mutta ei ihmiset nähnyt sitä sillä tavalla tietenkään. Että se nyt oli ihan monopolirahaa. Ja oliko se sinäkin, syksynä sitten myös, kun täällä oli 2 peräkkäistä kierrosta ja arvo nousi välissä hirveän määrä? Just näin, eli siitä meillä oli oikeasti niinku rahat loppumassa. Me oltiin just saatu tämä niinku kotiinkuljetus silleen tehtyä, ish, ja sitten sen jälkeen piti nostaa rahaa. Me otettiin aluksi sisäinen kierros, kun me tarvittiin nopeasti, niin me saatiin 2 miljoonaa. Olisiko ollut 10 miljoonan valuaatio? Eli sisäinen, eli samat sijoittajat? Samat sijoittajat vaan alettu lisää. Joka tietysti oli aika paljon niin kuin samalta porukalta. Ja kumminkin me saatiin siihen sitten ehkä niin kuin 5-kertainen arvon nousu suhteessa siihen, tai 4-kertainen siihen ihan alkuun. Mutta sitten 2 kuukautta myöhemmin, kun tämä homma on mennyt tälleen, niin meiltä tulee soittaa, tai Mikille tulee, että pitäisi mennä EQT Venturesin pitching dayhin Tukholmaan. Ja tänään. Kiitos. Ja sitten Miki oli silleen, että Elias, lähdetäänkö stokikseen? Ja sitten me lähdetään. Ja no se ainut lento Tukholmaan siinä kohtaa, mihin oli tila ja mahdollisuus, että me ehditään sinne tilaisuuteen, kun meillä on se aika niin kuin samana iltana kello 8 tai 7. Niin, niin me lähdetään sinne lentokentälle. Taksi jumittaa siinä matkalla. Sitten mä olisin, että okei, me ei muuten ehditä tuohon lennolle. Me oltiin 5 minuuttia ennen lähtöaikaa kentällä. Ja no ei mitään meidän matkatorni jostain sitten, silloin vielä se yläkerrassa oli se erillinen niin kuin sekuriti. Mentiin sieltä läpi. Niin onneksi se oli se vartin myöhässä. Me just juostaan siihen koneeseen ja päästään Tukholmaan. Ja suoraan sinne miittiin. Ja se menee tosi hyvin. Me oltiin siinä kohtaa tehty niin kuin ekaa kertaa semmoinen niin kuin, niin kuin tracking view sille tilaukselle, mistä näkyy se kuski sillä kartalla. Kun aluksi kun me tehtiin se kotiinkuljetus, niin eihän me oltu vielä ollut aikaa semmoisen. Me vaan lisättiin 1 steppi siihen ja se niin kuin vaan häkättiin siihen. Mutta nyt me tehtiin semmoinen, että pystyin näkemään se kuski ja pystyttiin demoamaan se silleen, että meillä on niin oikeasti kuskeja ja kaikki ne 3 laitetta. Että siinä on se kuluttaja ja sitten se kuski ja sitten se ravintola ja kaikki vaan toimii. Tuohon liittyy ehkä se detsku, mikä on hauskaa, että kun se joku näkee tilauksen, siinä lukee, että ihminen on nähnyt tilauksen. Elävä ihminen. Elävä ihminen vielä. Ei lue enää. Niin ei lue enää. Ei, se muuttuu. Just niin kuin tänä vuonna nyt. Nyt siinä lukee jotain muuta. Joo, näkee, että mä en hirveästi tilaa Voltilta, mutta mistä tuli se teksti? Se oli joku Juhanin aivoitus. Juhanin teki meidän niin kopyä. Siinä applikaation paljon. Joo. Mulla on se olo, että suomalaisissa palveluissa aika usein on aika tylsää kopia. Että kun on paljon niin kuin jenkkifirmoja ja se on myös leikittelevää ja johdonmukaista ja tyylikästä. Kaikilla suomalaisilla firmoilla on tonari, tone of voice, mutta kaikki on tylsiä, paitsi varustelleka. Niin Voltti oli yksi semmoinen, jossa siinä oli kumminkin niin jujuja tavallaan persoona. Joo. Mutta sitten tuollakin tämä EQT Ventures, sieltä me nostettiin sitten 10 miljoonaa. Ja tämä oli siis todellakin pari kuukautta sen jälkeen, kun me oltiin nostettu 2 miljoonaa. Ja firman arvo pomppasi sitten 10 miljoonasta 30. Noniin. Ja sitten mä olin sitä mieltä, että nyt joku done it. Mic drop. Tässä se oli. Valitettavasti tässä vähän niin kuin vasta alkoi. Okei. Mutta mä epäilen, että meillä ei ole aikaa käydä koko homma sen jälkeen läpi. Nimittäin tällähän piti mennä Lontooseen asti. Meillä oli siinä kohtaa kyllä kasvua, mutta eihän meillä mitään bisnestä ollut. Me vuodettiin rahaa joka hemmetin tilauksesta. Rahapalo kun roskaa. Ja sitten sen jälkeen oltiin vasta niin kuin lähtemässä ulkomaille. Eikö me vielä ottaa niin kuin toinen sessio? Päästään myös silloin siihen, että miten
yksi työhaastelu päättyi siihen, että tämä kaveri sanoi, että onko tämä muuten yhtään hyvä niin kuin strippibaari, että hän voisi mennä semmoiseen. Lähdekö messiin? Mä sanoin, että sä et just työhaastattelussa. Palkattiinko tämä henkilö? En tiedä. Sen näkee kakkosjaksossa. Joo, siinä oli ensimmäistä niin kuin Voltin, sanotaan nyt, niin kuin vuosi ja sitä edeltävä aika. Paljon kaikkea. Katsotaan. Jos tämä yhtään kiinnostaa ihmisiä, niin ehkä me yritetään vielä toinen. Mutta näin. Oliko sulla jotain muuta? No mulla on loppuloru, mutta ehkä se on parempi ottaa sitten, kun tarina on kerrottu kokonaan. No niin, hyvä. Kiitos, kun jaksoitte kuunnella. Ja muistakaa, 26.9. tämä julkaistaan. Mä en tiedä, milloin se tulee myyntiin. Mistä nykyään kirjoja saa? En mä oikein tiedä. Se ainut suomalainen kirjakauppa siinä ainoa sikisuljettiin. Kai silloin vielä akatemia. Totta kai pitää ostaa fyysisenä, ei mitään niinku, mehän tehdä semmoinen epävirallinen äänenluku. Joo. Dramatisointi. Hyvä, hei, kiitoksia tästä. Palataan ensi viikolla. Bängeri pari.